Tervetuloa kuuntelemaan Keskustelua Kirkonmäellä podcastia. Tänään meidän aiheena on ei sen vähempää kuin ylistäminen. Kanssani aiheesta ajatuksia jakamassa ovat podcast-työryhmän jäsenet Leena Havusto, Antti Närhi, moi, Ari Mäkelä ja minä Leppämäen Marjo. Tervetuloa ja hei! No hei vaan, kiitos. Kiitos ja hei vaan kaikille. Mä jo moikan sanoin, niin kiitoksia. Tämä meidän aihe ja keskustelumme saattaa aiheuttaa myös sinussa, hyvä kuulija, ajatuksia. Ole hyvä ja käy jakamassa niitä tuolla kommenttikentässä. Tervetuloa mukaan. Hei, muistatteko, kun viimeksi kun meillä oli podcast-työryhmän palaveri, niin me puhuttiin sitä ylistämisestä. Niin minua rupesi kiinnostaa, että miten se määritellään, niin mä kävin katsomassa netistä. Siellähän on kaikenlaisia, ja esimerkiksi synonyymit.fi-sivulla ylistää sanalle oli tämmöisiä synonyymejä kuin korottaa, kehua, hyväksyä, kiittää, julistaa, kehua voimakkaasti, jopa leuhkia ja kehuskella, ja rehvastella, ja ylpeillä ja leveillä, ja kerskua ja pöyhkeilläkin oli, ja mahtailla ja rehennellä. Mutta sitten oli myös tämmöisiä kuin mainostaa, kannustaa, taputtaa olalle ja palvoa. Mitäs sanotte? No en olisi kyllä noita sanoja kaikkia kyllä liittänyt ylistämiseen. Mutta nyt kun nuo luettelit, niin ehkä se noin on. Että mulle jotenkin ylistäminen on jotakin ylenpalttisempaa kiittämistä tai tämmöistä. Siihen mä se jotenkin luokittelen. Mutta semmoiseksi se kai niinku, Raamatussakin niinku ajatellaan, kun psalmeissahan on paljon. Daavidhan se oli kova poika ylistämään. Sehän ihan kuoronkin perusti sitä varten. Taputtiko monen olalle sitten siellä? En tiedä, niin. Taputteliko olalle, mutta... Joo. Daavidin poika Salomo. Hänhän sitten rakensi temppelin, Niin teki. Tiedätkö sä, montako ylistäjää sinne määrättiin? En mä tiedä, varmaan 100 määrin. Ei. 1000 määrin. Ai 1000 määrin. 4000. 4000. Joo, hurmoksessa siellä joku soitteli. Oli soittaa hurmoksessa harppua. Hei, nimenomaan just tämä hurmos. Sekin muuten, kun mäkin vähän tsekkailin noita taustoja jotakin, niin jossain oli toi maininta siitä, että kun joissain tapauksissa ylistäminen voi mennä hurmokseksi. Ja sitten mä ajattelin sitä, että onko se hurmos ihan hyvä asia. Se on suositeltava. Ei sunkaan. Jos katsotaan mallia tuolta. Eikö Saulhan vaipui aivan hurmoksiin? Mites, oliko se Daavid, joka ylisti? Oliko se nyt vähän niin kuin alusvaatteet päällä ja sitten se puoliso häntä kritisoi siitä? Muistanko mä oikein? Mä en nyt Tämä pitää tarkistaa jälkeenpäin nyt sitten, niin. mutta mä muistan, että Daavid ylisti. Ja... Kyllä mäkin olisin puuttunut, jos mulla olisi ollut mies, joka alusvaatteisilla julkisesti touhuaa tuolla, vaikka kuinka olisi ylistämässä. Mulla on varmaan tuo, mitä sanoit, niin mulla on varmaan aika tämän koko kysymyksen ytimessä. Ei ehkä silleen, että meidän kuuluisi nyt sitten kalsareilla mennä tuonne hakemaan huomiota, mutta jotain samaa siinä on, kun sä lähdet ylistämään. Niin siinä on jotain samaa. Sä altistat, laitat itsesi alttiiksi. Mutta miksi mä näen silmissäni, että jos ylistetään, niin pitää nostaa seisomaan, nostaa kädet ylös. Miksi mulla on semmoinen tunne, että se liittyy siihen? Sä oot varmaan käynyt jääkiekko-ottelua. No niin kai se eikä. on. Se on, se on ihan eri asia. Siellä nimittäin näet sitä. Mutta se on eri asia. Muussa urheilu. Joo, mutta se sopii sinne mun mielestä.
Mun mielestä se sopii sinne ja siellä ollaan nyrkit pystyssä, että jee. Mitä Ja varten? hurmoksellisessa tilassa. Jee, Niin. siinä niinku Mitä varten? voima Mitä jyllää ja kaikkea sillä lailla. Mikä jyllää? Voima. Voima jyllää. Niin, voima jyllää. Ilo. Ja ilokin Ilo. kyllä, mutta ennen Voima ja kaikkea ilo. se voima, että Joo. jes kundit, hyvä jätkät. Yes, me tehtiin Niin, maali. me tehtiin nimenomaan. Meillä menee hyvin. Kyllä, me voitettiin tämä matsi. Niin. Mutta, Leena, kuule. Mä ihan samaa mietin kuin sä, tommosta. Ja siis sehän on, me ollaan nähty sitä jossain, missä me on nähty sitä? Niin. Niin, jossain ehkä Mutta jostakin se televisiossa. on tullut. Niin. Ja se on mun mielestä nimenomaan niin kuin esimerkiksi helluntalaisilla semmoinen. Ja mun täytyy kyllä myös sanoa, että mä vähän vieroksun sitä. Niin, sitä on, jos me nyt ajatellaan ihan seurakuntaa noin, niin siihen ehkä pikkusen tulee meidän Eulut-kirkossa joku semmoinen, että mennäänkö nyt vähän nyt liiallisuuksiin, jos tässä nyt kirkonpenkissä sunnuntaina jumalanpalveluksen aikana ihan noustaisi pystyyn ja huudettaisiin hallelujaa. Ja, niin. Vaikka voisi olla hyvä saarnan kohta ja näin. Niin. Mutta mikä siinä on? Mä ajattelin, että ei se ole niin kuin pelkästään Evlut-kirkko. Mä ajattelin, että se lähtee ihan perijuurin tästä suomalaisesta kulttuurista. Niin, se voi kyllä olla. Me ei olla ehkä semmoista kansaa, joka on kirkon penkissä. Halleluja, jee. Niin, se Mut on voitaisko vähän me olla? luontevaa meille. Niin. Siis me varmaan Voitaisko voitaisiin me olla? olla, ja niitä porukoita löytyy, joissa se on tämmöistä ja se on luontevaa siellä. Heidän on tuttua, turvallista olla näin. Mutta mä ainakin itsessä tunnistan sen, että jos pitäisi vaikka, kun puhutaan ylistyksestä, niin mulle tulee aina ensimmäisenä mieleen jenkkileffoista. Justiinsa kaikki hurmoksessa on ja trampoliineilla hypitään voltteja ja Semmoista mä en ole flip-flop-sarjaa vedetään pitkin käytäviä. Siis seurakunnassa. Blues Brothers. Mutta siis niinku se, että se taas ei ole yhtään niinku mua. Mutta eikö se varmaan, että sitten tämä on spekulaatiota, mutta jos olisimme kasvaneet erilaisessa kulttuurissa, vaikka jossain tämmöisessä, missä on lupa osoittaa tunteita, on ne sitä iloa tai surua, niin että kyllä se varmaan jonkinlainen perimäkin meillä on, mutta kyllä mä uskoisin, että jos olisi kasvanut erilaisessa kulttuurissa, niin voisi olla myös erilaista sit se ilon ja surun osoittaminen. Niin kyllä. Luulisin ainakin näin. Mutta sitten kun käännetään asia toisinpäin, niin onko se meistä ihan ok, että me istutaan hiljaa penkissä, katsotaan alas maahan ja sitten kysytään, että no mitä tämä usko sulle on? Kyllä tämä usko on mulle niin iloinen asia, että kyllä mä niin kiitän Jumalaa, kun mä löysin tämän uskon. Että niin kuin, miksei me anneta näkyä sen, jos me liitetään kuitenkin se kiittäminen ja ilo siihen ylistämiseen. Tuo on hyvä, jos semmoinen kysymys, että jos ihminen, jolla ei ole mitään kontaktia, ei ole koskaan käynyt vaikka lätkämatsissa, Suomi vastaan Ruotsi, M-finaali tai joku tämmöinen. Tappara vastaan Ilves. No, ihan mikä vaan, mikä nyt sitten onkaan, mutta niin, tai sitten ihminen, joka ei ole koskaan käynyt seurakunnassa, ja sitten hän menee sinne lätkämatsiin katsoon, sitten sen jälkeen hän menee seurakuntaan katsoon, 10 Jumalan palvelukseen. Niin mä luulen, että ihan samalla kuin Mario tulkitsee sen, että siellä lätkämatsissa niillä ihmisillä on voimaa ja iloa. Ja sitten, mitä sitten kun mennään kympin jumiksi, me tiedetään, että ne on hyvin erilaiset, niin kuin se, miltä se näyttää. Sitä, mitä ihminen sisällä kokee, niin sitähän me ei tiedetä, mutta jos hän sen salaa muilta. Mut, eikö tässä ole joku ristiriita? Minusta vai onko? siinä on, niin. No mun mielestä siinä ristiriitaa ei ole. Kun, mitäs nyt sen selittäisin, että mä luulen, että tähän meidän kirkkokäyttäytymiseen liittyy myös semmoinen asia, että jos ajatellaan nyt vaikka meidän, mikä tämä nyt on, siis herätysliikkeitä, ajatellaan vaikka lestadiolaisuutta tai Ukko Paavon herännäisyyttä, niin ei niissä on vähän niin kuin yritetty tavallaan
himmata niiden ihmisten käyttäytymistä, koska ennen näiden miesten niin kuin tämmöistä lainausmerkeissä uskonpuhdistusta, niin nämä ihmiset vietti iloista, etten sanoisi lievästi rietastakin elämää. Et jotenkin mä luulen, että se on ollut niinku sama, että jos on ollut kauhean iloinen ja riekkuvainen, niin siihen on liittynyt aina sitten joku lieveilmiö, niin kuin viinajuonti tai joku tämmöinen, ja sehän on huono asia. Ja sen takia ihmisiä on pitänyt niinku nöyryyttää ja tavallaan niinku hillitä. Tuo oli hyvä tuo nöyryyttää. Niin. Vai Sinä maan matonen. Sinä maan matonen, köyhä kurja, etkä sinä ole ihan sitäkään. Niin. Se on varmaan, tuo oli hyvä analyysi kyllä tästä. Miksi riemuita ja iloita, jos et saa muuta kuin perisynnin sitoma, köyhä ja kurja. Niin. Ja siitä iloitset. Ja sitten se, että sun pitää niinku jotenkin suorittaa sitä uskoos. Niin, toi on musta, joo, niin, toi on hyvä. Että pitää käyttäytyä tietyllä tavalla, pitää ajatella tietyllä tavalla, pitää puhua tietyllä tavalla. Niin sitten sä oot ikään niin kuin täyttänyt ne normit. Just. Hyvin tuosta mä haluaisin kysyä, mitä sä tarkoitat, että pitää puhua tietyllä tavalla tai ajatella tietyllä tavalla? Vaikka liittyen nyt siis tähän kontekstiin, missä me ollaan. Niin, no siis lähinnä mä nyt ajattelen sillain tämmöisen raadollisen seurakuntalaisen, puhun itsestäni niin kuin näkökulmasta sillä lailla, että jos mä saisin olla ihan spontaanisti oma itseni, niin mä voisin olla aika ylitsepursuavainen ja mun kieleni voisi olla aika, miksi mä sitä sanoisin, sellaista, mitä ei kaikki kestä tai siedä tai ymmärrä. Ja siksi mun täytyy esimerkiksi niin kuin miettiä, että miten minä sanani asetan tietyissä tilanteissa. Ja varsinkin sitten seurakunnan työntekijänä, niin mun täytyy niin kuin miettiä sitä, että miten puhun ja ainakin varoa sitten sitä, ettei vahingossakaan lipsahda mikään ruma sana tai jotain tämmöistä, joka syö heti mun arvovaltaan ja uskottavuuttani uskovaisena ja diakoniatyöntekijänä. Niin mä sen ajattelen. Miten se liittyy ylistämiseen? Nyt mä en tajua siis tätä yhteyttä, että sun pitää varoa, että et sä kiroile, niin miten se liittyy ylistämiseen? No ei se ylistämiseen liitykään mitenkään. Ei niin. Ei niin. Mutta kun sä kysyit siitä, että mitä se tarkoittaa, se, että pitää varoa niitä sanojansa, niin sitä mä tarkoitan. Mutta se, justiin sitä nyt haluankin sanoa, että sehän ei liity mitenkään tähän aiheeseen taas, mitä me käsitellään niin kuin ylistäminen. Siis siinä mielessä ei liity, että sulle siis tarkoittaisi se, että sä vapaudut, niin olisi sitä, että sä voit puhua jopa kirosanoja. Ei. Vaan jos nyt puhutaan tästä uskonnollisesta ylistämisestä. Hengellisestä. Se ei ole uskonnollista. Tai voisi olla sitäkin. No voisi sitäkin pitäisi olla hengellistä. Niin. Mutta mä niin kuin ajattelen, että sen ylistämisen täytyy lähteä, jotta se olisi aitoa, niin sen täytyy lähteä niin syvältä tuolta sydämestä ja mielestä, että mun täytyy niin kuin oikeasti pystyä iloitsemaan siitä asiasta. Mutta että niin kuin lätkämatsissa. Niin kuin lätkämatsissa, joo. Vähän sillä lailla, juurikin niin. Mutta se, että kun, no en mä tiedä, korjatkaa nyt muut, jos mä oon väärässä, mutta musta niin kuin tuntuu sillä tavalla, että tämä meidän usko on kuitenkin, ja uskon elämä ja tämä luterilaisuus ja kaikki tämä, niin tämä on vähän semmoista, että sidottua. Sidottua, joo, ja semmoista vähän ilotonta, niin kuin, että hysh, just voimatonta. Hysh, kaikki se, mitä lätkämatsissa on, niin se puuttuu meiltä. No, eikö? Kyllä, niin. Voidaan näin nyt sanoa, me ollaan se on asian ihan totta. Aika ytimessä, ja ei lähdetä tästä enää pois, vaan puhutaan oikeasti siitä. Ylistäminen, mä en tiedä voisiko sanoa, että lätkämatsissa ylistetään. Tietyllä tapaa se on ylistämistä, mutta se ei ole sitä, mistä me tänään halutaan puhua, vaan mehän haluttaisiin puhua siitä, että miksi lätkämatsissa voidaan ylistää, mutta se on vierasta sitten seurakuntayhteydessä, missä pitäisi meidän olla koolla Jumalan nimessä, joka on kaikessa ylistettävä ja hyvä. Niin tämähän on se varmaan se kysymys. Mutta tässä on myös se, minkä Leena toi jo tuossa alussa niin kuin esille tavallaan ne ulkoiset merkit. Että miten se ylistäminen tapahtuu. Onhan meilläkin Jumalan palveluksessa
ylistämistä. Se vaan tapahtuu hirveän niin kuin pienimuotoisesti. Niin, siis liturginen kaava on ikään kuin tappanut sen ylistämisen siinä mielessä, että mehän seurataan Jumalanpalvelusta. Aika voimakkaita sanoja. No joo, no ei ehkä toi ehkä vähän. Editoidaanko kuitenkin, tämä pois? että Ei editoida. editoidaan se pois. No ei varmaan Joo. editoida, koska siis tämähän on aitoa puhetta, Niin, että joo. liturgia on tappanut jotain. Niin, mä tarkoitan On. sitä, että mehän seurataan, jos me mennään kello 10 Jumalanpalvelukseen, me tiedetään se kaava, miten se etenee, sen on viisaat kirkomiehet luonut ja näin, mutta mitä jos sinne päätettäisiin nyt kirkolliskokous, että 5 minuuttia saarnan jälkeen pelkkää ylistystä, kaikki nousee kirkon penkissä seisomaan, nostaa ehkä kädet pystyyn, Jos että sitten haluaa. niin jos Niin. haluaa, että kuitenkin kukin ylistää 5 minuuttia, kiittää ja näin. Tai että kun palataan ehtoolliselta takaisin kirkon penkiin, niin tullaan kädet ylhäällä ja jammataan ja sanotaan, että ihanaa luoja auttaa mua Jumala olemassa. Mun mielestä mä oon aina välillä ehdottanut, kun mä oon ollut vetäisi Jumalan palvelusta, niin erilaisia liturgisia huudahduksia. Että Niin, siis mä viimeksi niin. ehdotin sunnuntaina, että olisi semmoinen, että liturgiana aloittaa Jumalan palveluksen sillä, että se kysyy seurakunnalta, että kuka on Herra? Niin. Sitten seurakunta nousee ylös ja nostaa kädet ja pystyy ja huutaa, Jeesus on Herra. Sitten liturgi sanoo, että ei kuulu, kuka on Herra? Niin silloin, koska me tarvitaan monesti sitä, vaikka vapaissakin suunnissa, jos siellä oot, niin kyllä sielläkin tarvitaan sitä, että ylistyksen johtaja sanoo, että hei, nostetaan kädet ylös. Me tarvitaan rohkaisua siinä, ettei tuu sitä, että joku, silloin me vapaudutaan muiden arvostelulta, kun se tulee ulkoapäin se käsky tai kehotus, että hei, nostetaan kädet ylös. Mutta mitä me tehdään, sitten se olisi oikea kysymys, todella tärkeä kysymys siis, että mitä me tehdään sellaisella liturgialla, joka ei vahvista ja rohkaise meitä vaikka ilmaisemaan iloa, mitä me tunnetaan, tai surua, mitä me tunnetaan, tai jotain. Siis liturgia, joka ei tuo elämää. Että onko kaikki liturgiassa sitä, joka vahvistaa sitä hyvää, mitä meillä pitäisi olla Jumalan kanssa. Esim. Mua vaivaa synnin tunnustus. Miksei ensin ole synnin päästy? Koska jos sut viedään tuomari eteen ja sua painaa asiat, niin kuinka moni olisi niin hölmö, että menisi tunnustamaan vapaaehtoisesti. Mutta jos tuomari sanoo ensin, että hei, kaikki on annettu anteeksi. Kerro vaan, niin sun oma olo helpottuu ja sä vapaudut. Eikö? Nyt meillä on toisinpäin, että nyt tunnustat syntisi. Sitten sen jälkeen sanotaan, että ne on anteeksi annettu. Ja sitten sen jälkeen, Herra armahda. Sitten aletaan niinku uudestaan pyörittämään sitä epävarmuuden tunnetta ihmisen sydämessä. Tuosta mä oon ihan samaa mieltä sun kanssa. Yllättävää, että olen Arin kanssa. No ollaan me monesta muustakin asiasta. Monesta samaa mieltä. Mutta mä oon miettinyt ihan samaa, että kun siinä on tavallaan jo tullut se huippukohta, että no nyt kun mä olen tässä mielessäni hiljaa ne tunnustanut ja häpeän niitä ja mä oon saanut ne anteeksi, niin sitten kuitenkin toi pappi tulee tuolta ja lytistää, kun se pitää niinku vielä sitten muistuttaa, että muistan nyt, että sä et olekaan ihan, onko sä varmaan saanut ne anteeksi? Niin, vaikka sitä sille ei sanota, mutta se tunnelma, melodia ja tämä kaikki siinä tukee sitä, että Herra armahda. Niin, ikään kuin ei olisi jo synnit anteeksi annettu melkein 2000 vuotta sitten. Pian saa sanoa, että 2000 vuotta sitten. Niin. Hyvin kauan sitten. Siellähän ne on sovitettu. No muuttuisiko joku, jos meillä olisi sen 20 hengen sijaan 150 ihmistä kirkossa 10 Jumalan palveluksessa ja sillä lähtisi tämmöinen ylistäminen? Muuttuisiko mikään? Että voimaannuttaisiko se sitä ihmistä, joka tuli kirkkoon ja Jumalan palvelukseen? Onko tämä niin syvällä meidän DNAssa ja meidän selkäytimessä, meidän evolut-liturgia, että se kriittinen massa on kyllä, se on todella kriittinen asia, että jos meillä on iso kirkkosali, missä istuu muutama kymmenen siellä täällä, tai sitten, että meillä olisi siihen porukan määrään suhteutettuna sopiva tila, niin kyllä se vaan, vaikka se on nyt kliseistä, mutta kun sulla on puita, jotka kytee, jos ne on erillään toisistaan, mutta kun sä lyöt ne yhteen, niin siitä tapahtuu jotain.
nämä on tämmöisiä ehkä sielullisia asioita myös, mutta ihminen on ruumis, sielu ja henkinen, ei millään tavalla, siis on jotenkin, niin kuin sitähän sanotaan, niin on ylistäminen on semmoista sielullista. No voisi olla sitäkin, mutta niin kyllähän me ollaan kokonaisuus. Ihan käsittämätöntä, että me riisuttaisiin pois se tosiasia, että me kävellään tässä ruumiissa, joka on meidän sielun kuljetusalusta, jossa meidän henki on. Kyllä me tullaan sinne ihan, ei me pelkässä hengessä tulla sinne. Että kyllä me ollaan kokonaisena. Ja sen takia se on tärkeää se ilmapiiri, että onko se alistava, lannistava, syyllistävä vai onko se rohkaiseva, vahvistava, iloa tuova. Sillä on valtava merkitys ihmiseen. Sen takia musiikki on niin älyttömän tärkeää. Sillähän me haetaan erilaisia tunnetiloja, myös lätkämatseissa, missä näkyy ilo ja voima. Niin ja kyllä ainakin noissa, mitä mä nyt tutkin, netistähän löytyy hirveän huonosti itse asiassa ylistämisestä asiaa. Ne on jotain aika kuivahkoja kirjoituksia ja blogeja, mitä sieltä löytyy. Ja jotenkin ehkä enemmän nämä kirjoittaa niitä, jossa tätä ehkä sen tyyppistä ylistystä, mistä me nyt puhutaan, niin kun harjoitetaan ja toimitetaan. Ja niissä puhutaan siis, että se on sitä musiikkia, se on sitä laulua ja jopa laulutkin erotellaan, että on, niin kun, on selkeästi ylistyslauluja ja sitten on selkeästi muita lauluja. Siis puhutaan nyt hengellisistä lauluista kuitenkin. Ainakin erään helluntai-seurakunnan blogistin jutusta näin ymmärsin, että heillä hyvin pitkälle, tai ainakin hän itse henkilökohtaisesti ne erottaa hyvin tarkasti toisistaan. Mutta sitten mä mietin myös tätä, että kun on ihmisiä erilaisia, kun on niitä hiljaisia ja sitten on niitä ulospäin suuntautuneita, puhutaan introverteista ja ekstroverteista, niin ei kaikki halua tai uskalla tai voi tai pysty tai kykene, mikä se nyt onkaan sitten, niin kuin osallistua siihen sellaiseen näyttävään esiintymiseen, koska ujostelee itseänsä ja olemustansa ja esiintymistänsä ja sillä tavalla. Ajattelee, kun semmoinen ihminen vapautuu, mikä riemu siitä tulee. Niin, pystyykö semmoinen ihminen vapautumaan, en mä tiedä. Jeesus voi vapauttaa kaikesta, ihan kaikesta. Kaikesta semmoista kuormasta, mitä me kannetaan. Mutta puhutaan tuosta, sanot, että on eri asia, että on hengellisiä lauluja ja sitten on ylistyslauluja. Niin selitettiinkö siellä, mikä se ero on? Joo, se selitettiin sillä lailla, että ylistyslaulut, niin siinä niin kuin kohteena on selkeästi kolmiyhteinen Jumala ja keskitytään niin kuin häneen. Mutta sitten näissä hengellisissä lauluissa, niin ne pyörii niin kuin tavallaan oman navan ympärillä. Ei se ollut näin suoraan sanottu, mutta hieman kärjistän. Mutta siis niin kuin näissä omissa maallisissa, joko omissa tai läheisten tai muiden ihmisten niin kuin asioissa. Että toki niissäkin niin kuin Jumalan vaikutus näkyy, mutta ja niistä lauletaan, mutta että se ei kohdistu se ajatus siinä laulussa Jumalaan, kolmiyhteiseen Jumalaan. Mutta niissä ylistyslauluissa niin kuin ajatus ja suunta on ylöspäin, kun näissä hengellisissä lauluissa tavallaan se suuntaan nähdään niin kuin alaspäin. Niin, joo. Siis, tuolla on aika hyvä kuvaus, ehkä vähän mutkia vedetty suoraksi, mutta se on totta jo, että ylistyslaulut eroavat siinä, että niin sanotut hengelliset laulut ne ehkä kertoo tästä ihmisen vaelluksesta ja kuljin kauan maailman teillä, sitten löysin Jeesuksen ja kerrotaan synneistä ja kaikesta siitä vaivasta, mitä meillä voi olla, mutta ylistyslaulut ei keskity siihen, vaan siihen, ne on enemmän, ylistyslaulussa voi sanoa, että se on semmoinen sydämen tila ja asenne. No juuri sitä, mitä mä sanoin, että se täytyy tulla puhtaasti sydämestä. Sen täytyy olla niin kuin oikeaa, todellista, että se ei ole mitään teeskentelyä eikä itsensä esille tuomista kuitenkaan. Mutta siinäkin on hirveän tärkeää muistaa se. Mä katsoin yhden vanhan testamentin, no oli siellä muitakin, mutta yhden paikan voisi katsoa Josafatin. Oli Juudan kuningas ja ammonialaiset ja moabilaiset, olikohan näin, niin hyökkäsivät. Lähtivät sotajallalle, niin siellä asetettiin sotajoukon edelle ylistäjät. Ja heti kun ne alkoi ylistämään, niillä oli ollut väijyksissä siellä
ukkoja valmiina, mutta siinä sanotaan, että heti kun ne aloitti ylistämään, ne väijyksissä olleet, ei mikään suurilukuinen joukko, ne kävi ammonialaisten moabialaisten selustasta hyökkäsivät, niin siellä tuli semmoinen sekasorto taas, vihollinen tappoi toisensa. Lopulta ne tappoi itsensä. Omia vastaan kävivät. Ja niin, siinä sanotaan, että heti kun alkoi ylistys. Niin tämä just, että jos nyt käytetään sitä esimerkkiä, että kuinka maallisella puolella ylistys toimii, jos meitä vähän murhemieleisenä katsoo vaikka Suomi-Ruotsi finaalia ja Suomi voittaa sen, niin se voi olla, että sulla murheet unohtuu hetkeksi. Mutta todellakin vaan hetkeksi, koska se ei kanna pitkään. Siinä ei ole mitään, se ei muuta sun elämää oikeasti, miten Suomen-Ruotsin lätkämatsissa käy. Mutta se, että jos sä tuut hengellisen tilaisuuteen, missä on ylistyksen henki, ja sä antaudut sille, että sä suostut siihen, että okei Jumala, että jätetään hetkeksi mun murheet pois ja mä ylistän sua, niin se voi muuttaa pysyvästi sun elämää. Ja tässä on nyt se minusta tärkein kysymys olisi se, että miksi ylistää Jumalaa, joka on mun elämän vaikeuksien lähde ja vastuussa niistä. Sallii mun elämään kaikki mahdollisen huonon ja pahan. Miksi semmoista ylistäisi? Mä luulen, että siinä on yksi hyvä kysymys, että minkä voisi ajatella, että ihminen, jolla on vaikeuksia, niin hän esittää tämmöisiä kysymyksiä. Miksi mä ylistäisin sellaista Jumalaa? Mutta tämmöisiä kysymyksiä hän esitetään. Niin on. Ja mun mielestä sitä pitäisi ehkä nyt käsitellä, koska nyt käsitellään ylistämistä, niin mikä estää ihmistä ylistämästä Jumalaa? Ajattele, kun Pietari menee pakanoiden luokse, Korneliuksen luokse, ja se näkee, että ne puhuu kielillä ja ylistää Jumalaa. Silloin Pietari sanoo, että ei ole totta, että eihän mikään voi estää kastamasta näitä pakanoita, jos näillä on sama henki kuin juutalaisilla. Niin, no nyt sanoit taas sitten yhden taikasanan, eli kielillä puhumisen, joka on kanssa semmoinen, anteeksi nyt kun sanon tämän näin, pyydän kaikilta anteeksi, mutta että mä oon jotenkin kokenut senkin, että et ole oikein uskovainen, jos et osaa ylistää ja puhua kielillä. Mä olen törmännyt tämmöisenkin niin kuin ajatusmaailmaan, niin mitäs sitten, kun ei sitä kielillä puhumista tule? Ei sitä tule kuin muutamalle ihmiselle, ja joskus epäilyttää, että onko sekään edes oikeaa kieltä vai onko se siansaksaa. Mitä mieltä te olette? Mitä mieltä sä oot, Antti, kun sä oot ihan hiljaa ollut? Säkin nyt jotain. Mä yritän pitää mielessä tässä pari kysymystä, mitä mulla on. Menee aina niin eteenpäin. Että ehkä ajattelen itse tällä, että paraneeko meidän niin kiinnittää huomiota siihen, että millaisia armolahjoja meillä nyt on, että onko se nyt niin näkyvää, että osataan puhua kielillä, että riittääkö perustason ruotsi. Mutta siis niin kuin tavallaan sitä, että Jumala antaa meille lahjoja. Okei, me ei kaikki ehkä puhuta kielillä tai muuta, mutta että se, että meille on annettu, Jumala antaa meille hyviä lahjoja, antaa meille voimaa, osaamista selviytyä niistä niin kuin haasteista, mitä meillä on elämässä. Mutta palatakseni tuohon, mitä vähän aikaa sitten keskustelitte, niin kysymyspohdinta, että palataanko me tässä ylistysasiassa oikeastaan semmoisiin peruskysymyksiin kuin, että tässä meidän uskon elämässä, millaisena näen Jumalani? Että oliko se niin kuin, mitä Ari tuossa vähän aika sitten sanoi niin semmoista ydintä, että millainen se mun Jumala on? Kyllä varmaan. Mä luulen, että minkälainen se mun lätkäjoukkue on, että voittaako se vai häviääkö se. Kyllähän se, jos oma joukkue häviää, niin se näkyy ihmisissä. Siellä ainakin suomalaiset osaa kyllä sit osoittaa sen varmaan. Ne on siellä sen näköisiä, että nyt hävittiin. Ruotsalaiset kai on parempia siinäkin, mutta mä en näe sitä noin päin.
mä luulen, että siinä on se, että onko mun Jumala armollinen, rakastava, lempeä, miellyttävä vai onko hän ankara ja rankaiseva tyyppi. Niin. No, mä yritin analogian kautta tätä Niin. lätkävertausta. Kyllä mä tässä, ymmärsin, että sä sitä yritit hakea tässä takaa. Sillä olin aloittanut, niin jatkoin Niin. sitten. Niin. Mutta siitähän on kyse, että miksi. Koska ylistäminenhän, totta kai ihminen pystyy teeskentelemään mitä vaan. Ihminen on tosi Niin. taitava siinä, mutta jos puhutaan nyt, että se mistä me tänään keskustellaan, niin on se mikä on aitoa ja näin. Niin, jotta ihminen voisi ylistää, niin se mitä sydämessä on, sitä suu puhuu, sitä ihminen tekee. Että kyllä Raamatus kaikki kuvaus ylistämisestä, niin se näkyy ulospäin. Ei ole semmoista sisäänpäin kääntynyttä ylistämistä. Kyllä se näkyy ulospäin. Mutta mä en niin kuin ymmärrä sitä, että minkä takia meidän pitäisi olla siis ihan niin kuin kädet pystyssä ja hiihaa Ei ole tyylillä. pakko, ei ole koska, pakko. Tietenkään. koska, Tietysti sekin on kulttuurikysymys. Niin, se on nimenomaan totta. sitä, että jos mä olisin syntynyt mustassa Afrikassa tai olisin mustaihoinen ihminen Amerikassa tai missä näitä nyt on, niin se olisi varmaan luonnollista se sellainen iloinen ylistäminen. Ja kun jokaisella meillä on mielikuva, syntyy heti siitä, että minkälaisia nämä on näiden Jumalan palvelut. Siellä lauletaan ja tanssitaan ja iloita ja riemuitaan. Se on spontaania heille. Se on luontevaa käytöstä heille. Ihan eri tavalla kuin se olisi niin kuin meille. Mutta niin kuin mä mietin sitä, että kun ylistäminen on myös kiittämistä ja kun Raamatussakin sanotaan, että kiittäkää joka tilassa tai kaikki mitä anotte tai anokaa, niin kiitoksen kanssa. Et eikö se sitten riitä, että minä olen maltillinen ja kiitän Jumalaa ja iloitsen maltillisesti siitä, että minulla on sellainen Jumala, joka on oikeasti sovittanut ihmisen itsensä kanssa. Kaikki ne synnit ja pahuudet, mitä itse kukin meistä on tehnyt ja tekee. Eikö se riitä? Niin. Haluan tässä nostaa sitten toisen ydinkysymyksen, minkä äärellä varmasti ollaan ja niin kuin tullaan kysymykseen, että tämä niin kuin hurmos ja sitten tämmöinen maltillisuus. Millainen se meidän uskon elämä on? Perustetaanko me sitä sille, onko meidän usko niin kuin tunne vai onko se älyllinen, kognitiivinen juttu, mikä me rakennetaan? Mitä se niin kuin on meissä? Onko sun suhde sinun vaimoosi älyllinen tai tunteenomainen? Ehdottomasti täytyy olla myös älyllinen. Kyllä, joo, samaa mieltä. Mutta se just, koska mitä me voidaan käyttää vertauskuvana sitten suhteessa Jumalaan. Joo, niin koska että se, että tulee uskoon, niin siinä on valtavasti tunnetta. Se on pikkusen niin kuin rakastuisi. Kyllä. Että se on valtavia tunteita, mutta sitten se pikkuhiljaa se tavallaan jää, se tunnehuuma jää pikkuhiljaa. Ensirakkaus katoaa. Se rakastumisen tunne. Niin. Se tavallaan, ja se muuttuu pikkuhiljaa semmoiseksi, että mä tahdon. Tahtotila. Sori, vähän karulta kuulostaa, mutta... Mutta niinhän se kysytäänkin, tahdotko sinä? Nimenomaan. Sen takia se kysytään. Niin että onko ylistämisellä myös siinä paikkaansa, että halutaan ylläpitää tätä tämmöistä huumaa, uskon huumaa? Todella viisaasti sanottu. Ehdottoman tai huumaa, viisaasti. mun mielestä mä puhuisin ennemminkin siitä ensirakkauden tunteesta, Niin. mistä Jeesus moittii Jeesuksen kirjeet ilmestyskirjassa, kun hän moittii seurakuntaa, että ensirakkaus on kadonnut. Niin. Siitähän se on kyse. Mehän taisteluhan on käytännössä itseä vastaan. Saatana ei voi meille mitään ja Jumala on antanut meille vapaan tahdon. Meidän valta omaan itsemme on siinä korkeampi kuin mitä Jumalalla tai saatanalla. Me päätetään, miten me suhtaudutaan asioihin ja elämän vaikeudet, valtavat haasteet, toisella todella rankka elämä. Et mä en sano, että se olisi missään nimessä helppoa, mutta kysymys on silti yksinkertainen. Jos meidän Jumalakuva on oikea, niin me tiedetään, että vihollinen on aina jossain muualla. Se ei ole Jumala. Mutta silloin täytyy olla myös se älyllinen tieto,
että miksi tämä elämä on näin vaikeaa ja miten mä voin taistella sitä vastaan. Ja sitten lopulta mä uskon, että se ymmärrät, että okei, taistelu on omaa itseäni ja omia tunteitani vastaan. Tunteet on hirveän vaarallisia. Että vihollinen pystyy käyttämään meidän tunteita tosi tehokkaasti. Saa meidät masentumaan ja kyynistymään ja tämmöinen. Ja sitä vastaan ylistäminen, niin mä luulen, että se on niin kuin, tuossa mä sanoin, toinen aikakirja, missä kerrotaan Josafatin tästä sotajutusta. Heti kun hän alkoi ylistämään, niin heti alkoi tapahtua. Ja se, jotta vihollinen vihaa sitä, sut saatanalle on ihan hirveä se, kun se kuulee, että ihminen ylistää Jeesusta. Siinä on jotain varmaan ihan hirveätä hänelle. Mutta se, että meidän oma mielentila, sitä voi koittaa. Kun Marja sanoi, useamman kerran tullut esiin, että pitääkö ne kädet nostaa ylös. Ootko sä koittanut monasti nostaa? En mä monasti ole, mutta olen mä koittanut ja musta se on teennäistä. Se on hirveän teennäistä mulle. Niin, oliko se sun tunne, joka sanoo, että tämä on teennäistä vai oliko se vaan, että sun sydämessä ei ollut iloa, että sä et halunnut ylistää? Että se oli sosiaalinen paine, joka sai sut tekemään sen? Hyvä kysymys. Mä funtsin. Siinä on, no joo, varmaan se on ollut sosiaalinen painekin. Joo, koska tilanne on ollut ehkä alusta asti sellainen, että mä oon tuntenut itseni siellä ulkopuoliseksi. Olen väärässä paikassa, väärään aikaan. En sovi tähän kontekstiin. En ole samanlainen kuin nämä muut. Olen huonompi kuin muut. Et ehkä tämmöisiä asioita on siinä. Sanoko ne sulle niin? Ei tietenkään sano. Vaan tuli sun omia ajatuksia? No totta kai ne on mun omia ajatuksia, eikä? Niin ne tulee siitä miten mä koen ja mikä se on, havainnoin ympäristöä ja ihmisiä ja kuulen, mitä puhutaan ja mitä sanotaan ja miten eletään siinä tilanteessa. Mutta mä en myöskään vähättelisi niitä tunteita. Niin, ne on hirveän vaarallisia ne tunteet, kun ne tulee sieltä jostain kelpaamattomuuden lähteestä. Niin. Niin ne ajaa. Mä tiedän, moni tietää nuo tunteet, että on väärässä paikassa. Mä en kuulu tänne, näillä on, tää on jotenkin erilaista, mutta siis kun oma kokemus on se, että mä aina mietin, että kun että nostan, tekisi mieli, mä tunnen sydämessä, mä haluan nostaa käden ylös ja niin kuin se antautumista, että avata sydämensä ja näin. Mutta sitten mulla on aina ajatus, että okei, no vaimo on tuossa vieressä, kyllä se tietää, mutta se aina moittii mua, mä en osaa puhua tunteista ja sä et osaa sitä ja tätä. Ja nyt sitten mä oon Jumalan edessä tämmöisenä, niin sitä aina miettii, että okei, mitä se ajattelee. Ja sitten, ai tuolla on tuokin tuttu, mitähän se ajattelee nyt, kun mä oon näin. Mutta niin, ne on valheita. Ja se on myös siis väärin ymmärrystä. Silloinhan mä paljastan sen, että mä teen tätä nyt sen niin kuin, ikään kuin muiden tai muille. Sehän pitää tehdä Jumalalle. Ehdottomasti se pitää tehdä Jumalalle. Sano vaan, Leena. Niin, kun mä jotenkin mä paljastan nyt jotakin itsestäni, mutta että kyllä mä hyvin usein ihan siis yksin omassa elämässäni, jos jotkut asiat ikään kuin on hyvin, niin kyllä mä ihan ääneen sanon, että kiitos. Sanotaan, että mä oon metsässä puolukassa ja niin kuin kaikki natsaa, siis ihana ilma, on puolukoita, mä istun kannonnokassa, niin kyllä mä sanon niin kuin luojalleni siinä, että kiitos. Joo. Että niin kuin, että eihän me tiedetä, kuinka paljon ihmiset nimenomaan tekee tämmöistä omaa pienimuotoista ylistystä, mutta siinä on joku taika. Mä luulen, että kuitenkin tapahtuu aika paljon, niin. Ja kun se ei näy missään. Ja mä luulen, että se, että ei haluta olla esillä, niin on se, että kun opetetaan myös se, ja Jeesuskin, esimerkiksi se vertaus siitä, että kun oli tämä publikaani ja fariseus,
joka rukoili näyttävästi ja kuuluvasti. Ja sitten oli se publikaani siellä taaempana ja löi nyrkillä rintaansa ja sanoi, että Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Ja sanotaan, että mene ja rukoile siellä omassa kammiossa salassa, älä esiinny muille siinä rukouksessa. Niin mä luulen, että tämä on semmoinen, mikä meitä aika monta niin kun johdattaa siinä käyttäytymisessä. Ja kyllä mä uskon, että hirveän monet ihmiset rukouksessa kiittävät, saattavat aloittaa kiitoksella, lopettavat kiitokseen. Iltarukouksessa kiittää menneestä päivästä. Mutta se on sitä, niin kuin mä nyt vaikka sanoisin sulle, Leena, että jostain meillä on jotain yhteistä työtä ollut ja se on onnistunut hyvästi. Kiitos Leena, hyvin hoidit ja kiitos kun otit huomioon ton asian ja sillain. Niin se tulee niin kuin spontaanisti. Mä pikkusen aikaa leijun. Vähän aikaa, niin juuri. Että ei sen välttämättä tarvi olla niin ulospäin näkyvää, Ari. Älä muikistele siellä. Mä siis rupesi huvittaa se, että sä perustelet Raamatun kohdilla sitä, miksi no mitäs huvittavaa siinä on? Julkisesti, eli niin kuin muiden nähden ylistää. Mun mielestä siinä on huvittavaa se, että se ei ole totta. Häh? Ei ole. Oikeasti se on meidän ylpeys. Jos sun sydämessä on ilo ja kiitos Jumalaa kohtaan ja sä vetoot, että enpä näytä sitä nyt näin muiden nähden, koska haluan olla kuin publikaani tai haluan olla kuin se Jeesuksen esittämä rukoilija, joka menee sinne kammioonsa. Eihän tuo... Siis... Kukaan ei halua olla kuin publikaani. Se on eri asia, kun ihminen tuntee itsensä syntiseksi siis mä meinaan ja sitä huonoksi. Sydämen asennetta, mikä publikaa. Sehän on oikea se sydämen asenne. Eikä, se ei liity mitään. Jeesuskin ylistää isää. Täynnä henkeä hän alkaa ylistämään isää. Se ei liity mitenkään tuohon. Siis siihen aikaan ne uskonnollinen eliitti, niin ne keräs pisteitä sillä, että ne oli kadun kulmissa. Ja, niin ne keräskin. Niin se oli ihan toisenlainen juttu. Ylistäminen, jos sä... Niin Mut kuulepas, niin. Olisi tosi kiva tietää, että minkälaista se Jeesuksen ylistäminen oli. Kun mä jotenkin ajattelen, että Jeesus ei mennyt sinne tanssimaan kädet pystyssä ja hallelujaa Jumala, hallelujaa ylistys Jumalalle. Mä epäilen, että se ei ollut sellaista. Miksi sä epäilet? En mä tiedä. Mulle vaan on muodostunut sellainen käsitys itselleni, että Jeesus oli kuitenkin aika maltillinen esiintymisessä. Vähän niin kuin suomalainen. Ei. Vähän reippaampi. Vähän reippaampi. Tai en mä tiedä, ei me suomalaisetkaan nyt mitään nynnyjä olla. Kyllä meissäkin on reippaita joukossa. Lätkämatsissa me näytämme no niitä on muuallakin kuin siellä lätkämatsissa ihan on oikeasti. Mutta siellä enimmäkseen mä luulisin kuitenkin. Mutta siis oikeasti mä tarkoitan siitä, että jos lähdetään ottaa jotain Raamatun paikkoja sen perusteeksi, miksi en julkisesti osoita kiitollisuutta ja iloa Jumalalle, niin se on mun mielestä vähän, no se on yksi tapa tietysti, mutta mä väitän näin, siis mä puhun omasta kokemuksesta koko ajan, niin mä sanon, että se on mun oma ylpeys vaan, joka mä niin kuin, mä häpeän osoittaa, että mä avoimesti olisin Jumalan edessä. Joo, toi on varmaan. Ja ylistäisin. Niin kyllä se on jonkinlaista ylpeyttä siitä, että se vaatii ihmisen nöyrtymään. Se vaatii nöyrtymään ihmisen. Se on valtava että ilman kenenkään käskyä sä nostat kädet ylös ja sitten vielä toisen kädet ylös ja oot siinä. Mutta kun mä taas ajattelen niin päin, että toi on itseni korostamista, kun mä rupean esiintyä jossain tuommoisessa paikassa. Mutta tämähän kertoo sun nyt koko ajan, siis se, että miten sä ymmärrät ylistämisen, sä ymmärrät sen esiintymisen. Kyllä. Se ei ole sitä. Niin. Sitä se ei ole. Ja tämä on semmoinen asia, joka mua nyt vaivaa ja on vaivannut tässä. Ja nyt mä kohta pyydän, että Leena ja Antti puhuu ja me ollaan, Ari, vähän aikaa hiljaa. Että kun siitä ylistämisestä, kun mä niin kun yritin löytää jotain syvällisempää merkitystä sille ylistämiselle, kuin mitä nuo määritelmät, mitä mä tuossa alussa luin teille. Että mitä se niin kun käytännössä on. Ja kun Raamatussakaan siinä ei koskaan selitetä, että miten se käytännössä se ylistäminen tapahtuu.
Käsketään vaan ylistää kovasti, mutta sitten samalla myös sanotaan, että kiittäkää ja ylistäkää. Kiittämisen me ymmärrämme. No, nyt pikkusen menen muualle. Tämän kysymyksen voisi esittää Arille, mutta mä esitän sen nyt Antille. Sä oot nuorisotyön ohjaaja, vaikka Ari vastaa rippikoulutyöstä. Olisi ihan kiva tietää, että miten ylistämistä ja kiittämistä käsitellään rippikoulussa. Mitä nuorilta tulee tänä päivänä tässä maailman tilanteessa, kun heidän kanssaan puhuu kiittämisestä, ylistämisestä? No, täytyy sanoa, että varmaan harvemmin puhutaan nuorten kanssa niin kuin ylistämisestä ihan tällä termillä, että enemmän me niin kuin uskon sillä niin kuin tavallaan, että vaikka nyt siinä mielessä ylistäminen onkin ehkä niin kuin perusasioita, mutta että kuitenkin käydään enemmän lävitse, että hei, kukas tämä Jeesus oli? Tiedättekö semmoista kaveria ja mitä Jeesus opetti ja niin kuin, että mitä se niin kuin usko on. Ehkä sitten tämä niin kuin, ylistämispuoli tällainen, niin kuin, mä sanoisin, että tämmöisenä niin kuin tunnetilaina ja tämmöisenä fiiliksenä, niin sitten, että kun tehdään Jussissa reissuja maata näkyvissä festareille tai gospel-konsertteihin, että se on niin kuin semmoisia paikkoja, mikä sitten niin kuin nuorelle mahdollisesti näkyy enemmän, että hei, meitähän on niin kuin, jengiä on niin kuin tuhansittain täällä ja on hyvä meininki ja ollaan niin kuin uskon asioiden äärellä tässä. Niin. Vaikka musiikki on kovaa, ollaan uskon äärellä, täällä heilutaan, niin, mutta ollaan uskon äärellä. Ylistetty olkoon kaiken lohdutuksen Jumala. Jos katsotte kirjeitä, niin näinhän ne alkaa. Ylistetty olkoon. Niin. Mutta sillä niin kun nyt kun puhuttiin tuollain festareista ja muuta, niin käytän nyt itteeni esimerkkinä. Sä käytit analogiaa lätkämatsista, niin itsestä taas huomaa sen, että ehkä en ole semmoinen niin kuin näkyvä ylistäjätyyppi niin kuin missään tilanteessa. Vaikka olisin lätkämatsissa ja Suomi olisi Ruotsia voittamassa 10-0, niin voi olla, että istuisin siellä nätisti. Tai voi olla, että on konsertissa, mä istun siellä takarivissä, tuumaan konsertin lopuksi, että olipa hyvä konsertti. Jes, tosi mahtava oli. Mutta kiusallisena tunnen sitten sen, että siellä lavalla, että hei nyt kaikki ylös, näyttäkää valoa, onko pakko? Just, nimenomaan. Tästä me puhuttiin, että sitä ei pysty ikään kuin se on pakottamaan. Että pitäisi pysyä koko ajan siinä, että ylistäminen on sydämen asenne. Se ei ole laki, se ei ole mihinkään kirjoitettu, mitä tarkoittaa, miten se pitää tehdä ja näin, vaan se on sydämen asenne Jumala kohtaan. Sitä on ylistäminen. Ja no, Antti sanoi, että on olemassa, mä en ihan täysin usko sitä, että Suomi on voittamassa Ruotsia jossain lätkän finaalissa, että sä et sitä millään tavalla näyttäisi, edes pikkasen jotenkin olisit näin. Voi olla, mutta ennen sun todistusta mä olisin väittänyt, että jokaisesta ihmisestä näkyy ulospäin sydämen asenne. Se, mikä tunnetila siellä on ja kehen se kohdistuu. Ja jos se kohdistuu Jumalaan, niin on luonnollista, että se osoitetaan sitten tilanteessa, missä on kokoonnuttu tai yksin. Ei sillä ole väliä, vaan se on sydämen asenne. Jos se on vaikeampaa tehdä muiden läsnä ollessa, silloin se kertoo, että meillä on vähän vääristynyt käsitys myös ylistämisestä ja jotenkin, ja myös väärä kuva itsestämme ja Jumalasta ja näin. Eihän se kellekään kuulu, jos sä iloitset Jumalasta. Mitä se kellekään kuulu? Paitsi sulle ja Jumalalle. Ja se voi tehdä istualtaan, se voi tehdä seisaaltaan, kädet taskus, kädet ylhäällä. Mutta se, minkä mä oon itse kokenut, että sillä on tosi suuri merkitys sille omalle, niin kuin, mitä tunteita se herättää, kun mä näen, että hei, täällä on muitakin, jotka iloitsevat. Ne on noin rohkeita, ne näyttää sen. Niin se vahvistaa sitten myös omaa tunnetilaa. Ja sen takia mä pidän sitä tärkeänä, että me näytettäisiin
niin kuin Raamattukin siellä on useammassa kohdasta, ylistäkää Jumalan, kertokaa lapsille, kertokaa, muistelkaa, mitä hyvää Jumala on teille tehnyt. Koska aina ei ole hyviä hetkiä, niin silloin olisi tosi tärkeää, että se on omassa elämässä on huono, että silloin muistelee, mitä hyvää on saanut, tai sitten jollain toisella huono hetkellä jakaa sen, että hei, Jumala tekee, muista, mitä hyvää Jumala on tehnyt, että nyt ei luovuteta, tästä mennään läpi, ja ei muuta kuin ylistystä kehi, niin sota on jo voitettu. Se oma taistelu on omia niitä tunteita vastaan, silloin kun on vaikeaa. Tai silloin, kun on oikein hyvät ajat, niin silloin on helpolla unohtaa myös kiittää. Joku sanoi, että ei vaikeat ajat, ei ne ole niin haastavia, mutta sitten hyvät ajat, ne voi olla haastavia. Että muistaako silloin, että mistä apu tulee. Mutta mä ajattelen, että taistelu on itseään vastaan, omia tunteita vastaan, niitä, joita vihollinen osaa hyvin tehokkaasti käyttää, pyrkii viemään meidät pois ilosta. Kun uskova menettää ilon, mitä jää jäljelle? Kyllä se on niin kuin, mutta ihminen, jos on ilo, se on ihan sama minkä ikäinen se on. Voi olla vaikka kuinka vanhoja ihmisiä, jos on ilo, niin ne on niin kuin pieniä lapsia sydämeltään. Ja koko olemus on niin ilon menettäminen. Sitä vastaan pitäisi taistella kaikin voimin. Ja siinä ylistäminen on mahdottoman tärkeää. Mutta kyllä mä niin kuin ajattelen, että usko on niin kuin, no niin, kylväjä vertaukseen päästiin nyt tästä sitten. Siemen kylvetään ja sieltä sitten innolla otetaan sana vastaan. Vastaan tulee se tunnetila, että on uskossa. Mutta meillä pitää olla sitä jotain, mihin me juurrutaan. Se pitää olla syvempää se usko kuin se tunnetila pelkästi. Joo, siis jos mennään tähän, että me kutsutaan ihmisiä seurakuntaan ja heitä puhuttelee joku hyvä fiilis siellä ja näin, niin joo, totta, mutta mun mielestä se on ehkä, tuo kysymys liittyy enemmänkin sitten evankeliointiin ja ihmisten kutsumiseen seurakuntaan, että miten ne juurtuu. Sitä on varmaan jo paljon, että löydetään tämmöinen miellyttävä ja dynaaminen sityseurakunta joku missä. Tämähän on just niin kuin maailmassakin, että täällä on samanlaista, hyvä fiilis ja hyvä meno. Niin se on jo todellinen kysymys, että mihinkä ihminen juurtuu silloin. Se on totta. Se on totta, mutta mun mielestä se on eri asia. Että se ei ole mikään peruste, että hei, nyt ylistäminen pitää kieltää, että ei ole liian niin kuin hyvä fiilis porukalla. Ajattelin, että se ei ole näin, mutta se on joo, kysymys on silloin, tämä liittyy siihen, että onko ihminen juurtunut johonkin muuhun kuin siihen tiettyyn seurakuntayhteyteen, tiettyyn tunnelmaan. Totta kai uskossa pitää kasvaa. Tämä ylistäminen sana on mun mielestä jotenkin semmoinen ylimitoitettu sana, koska kyseessähän on kiittäminen. Ja niin kuin, joskus puhutaan arkikielessäkin sillain, että no kyllä se nyt ylistää sitä. Että niin kuin, tiedättekö, että kyllä se on niin hyvä tyyppi, että no mitä se sitä nyt ylistää tässä. Että niin kuin ylikehuu tai ylikiittää sen erinomaisuutta. Mä lainaan nyt yllättäen kyllä. Mä lainaan Oriveden helluntai-seurakunnan, oliko hän nyt pastori siellä, tämmöinen kuin Marko Kaikula, hänen blogitekstistään pätkän. Kun hän kirjoittaa näin, että jotkut voivat kysyä, että onko meidän Jumala niin itsekeskeinen, että hän haluaa meidän koko ajan kehuvan itseään. Kun näin kysytään, ei ymmärretä, mistä ylistämisessä oikein on kysymys. Meillä on erittäin hyvät syyt ylistää ja palvoa Jumalaa. Ylistäminen nousee siitä, kun alamme ymmärtää tai edes hieman aavistaa, millainen Jumala todellisuudessa on. Ja sitten, Jumala ei vaadi meiltä mitään enempää kuin että annamme Jumalalle hänen kunniansa ja jumalallisuutensa. Tämä tarkoittaa, ettei me pidä Jumalaa voimattomana epäjumalana, vaan Jumalana, joka näkee, kuulee, armahtaa ja auttaa. Hän on elävä Jumala,
Jumalan ylistämisessä on kysymys siitä, että näemme Jumalan ja itsemme ja paikkamme Jumalan edessä oikein. Näemme Jumalan sellaisena kuin hän todellisuudessa on. Hyvää tekstiä. Ja sitten hän jatkaa täällä myöhemmin, että Jumalan ylistäminen on myös Jumalan sanan kuulemista ja uskomista. Raamattu on täynnä Jumalan ylistämistä. Ylistys on sitä palvontaa ja kunnioitusta, jota luotu antaa luojalleen, maailmankaikkeuden kaikkivaltialle Herralle, uskovien rakkaalle Isälle. Niinhän Jeesuskin sanoi, että me Jeesuksen seuraajat, että me ollaan maailmalle se Raamattu. Eihän ihmiset lue Raamattua juurikaan. Jeesus sanoi, että näyttäkää ihmiselle teidän elämän kautta, että ihmiset näkis mitä hyvää kaikkea Jumalan mitenkä niin kuin Jumalan omien lasten kautta tulee kaikki hyvä ja tämmöinen. Se on Vuorisaaressa. Kuka muistaa sen sanatarkasti, miten se menee. Mutta siis pointti oli se, että kun ihmiset näkee se, minkälaisia Jeesuksen seuraajat on, niin kiittää ja ylistää Isää, joka on taivaassa. Eli se, että tässähän on totta kai vaara, että meidän jumalasuudesta sitä, että me mennään sunnuntaina vaikka seurakuntaan ja siellä ollaan oikein näyttävästi ylistetään halleluja, kädet on ilmassa heiluu ja sitten lähdetään takaisin arkeen ja käyttäydytään niin kuin sillä tavalla kuin ei kuuluisi käyttäytyä. Ja näin me ei olla minkäänlaisena todistuksena maailman ihmisille. Me ei anneta heille mitään aihetta kiittää ja ylistää Isää, joka on taivaassa. Ja se on varmaan se, mistä tässä nyt on ehkä muutamassa puheenvuorossa vähän nostettu esiin, että sitä niin kuin epärehellisyyttä ja että jumalasuhde pitää olla muutakin kuin ylistämistä pitää olla totta kai. Niin, täällä sanotaan niin yksinkertaisesti, että Jumalan ylistäminen on myös Jumalan sanan kuulemista ja uskomista. Niin. Että kyllä se riittää, että mä ihan maltillisesti kuulen, ymmärrän ehkä, en aina, mutta useimmiten ehkä. Mutta se usko, luottamus siihen, että Jumala on, poika on, synnit on sovitettu ristillä, Jeesus ne on siellä sovittanut, että meitä johdatetaan, että Kristus on läsnä meidän elämässä. Minussa, sinussa. Ei se... Jos sulla on sama henki kuin Jeesus, jokainen, joka on Jeesuksen oma, hän on sama henki kuin Jeesuksella, samaa henkeä. Se on ylistävä henki. Se on henki, joka huutaa Isän puoleen. Niin, se on ihanaa, jos joku muu henki on se, kun se minun Marjo-henki, joka huutaa ja ylistää, koska ihan kiva, että niin on. Ei jos ole näin Marjo-henkeä olemassa. Ensinnäkin, että sulla on Jumalan henki, mutta se, mistä sä puhut Marjo-henkenä, niin se on sun tunteet ja ajatukset Kyllä. ja kokemukset. Mutta jos mun kokemusten ja elämäni perusteella mä en kykene siihen julkiseen esiintymiseen, niin on ihanaa, että se ei ole esiintymistä. On ihanaa, että on Jeesus Kristus taivaassa, joka rukoilee mun puolestani ynnä muita. En tiedä ketä, ehkä enkeleitäkin, mutta niin mä ajattelen. Siis tämä varmaan pitäisi nyt erikseen vielä painottaa sitä, että ei kenelläkään tulisi semmoinen kokemus, nyt niin kuin mistä puhut, että onneksi riittää se, että on usko, että mä kelpaan semmoisena ja näin. Se on totta kai. Mutta sitten se, että sä, niin kuin sä sanoit, että sä et halua esiintyä, mutta siinä ei ole kysymys esiintymisestä, vaan sinä päivänä, kun sun sydän täyttyy ilolla, niin kyllä sitä haluaa näyttää ja kiittää siitä. Nyt tässä tullaan taas siihen, että sitten kun sinusta tulee oikealla tavalla riittävän hyvä, uskovainen, niin sitten sinä toimit näin. Mutta koska sinulla ei ole riittävää uskoa, sinulla ei ole sydämessä uskoa, sinä et ole riittävän hyvä, niin sinä et osaa käyttäytyä näin. Tämä on mun tulkinta. Se on sun tulkinta, Kyllä. Mutta eihän siitä ole kyse. Näin mä sen tulkitsen. Vaan mehän puhutaan nyt, että miksi jossain on ylistystä, miksi jossain ei ole.
Miksi ylistetään? Kuuluuko sitä olla ja mistä ylistys tulee? Ja sehän on luonnollisin asia, mitä voi olla, että niin kuin ennen kuin meille tapahtuu se, mitä tapahtuu, kun meistä tulee aikuisia, niin kyllähän lapsi, ennen kuin sille tapahtuu jotain aikuistumista, niin kyllä lapsethan osaa ilmaista tunteitaan spontaanisti. Että sun pitäisi osata erottaa se, että mitä on ne sun sielun ja mielen ne haavat, mitkä aiheuttaa ne tunteet, joita sä kutsut tulkinnoksi. Ne on sun tunteita. Siitä, että jos... En nyt käydä analysoimaan minua tässä. Ei, tämä koskee kaikkia. Tämä koskee minua, tämä koskee ihan jokaista ihmistä. Kaikilla on jotain haasteita elämässä. Mutta niiden tuosta mä olen sun kanssa samaa mieltä. Kaikilla on haasteita ja toisilla on enemmän ja toisilla on vähemmän. Mutta minä varmaan olen väärässä, kun sanon, että minusta semmoinen vilpitön, kiitollinen mieli Jumalaa kohtaan siitä, mitä hän on antanut mulle, mitä hän on tehnyt mun puolesta. Mä ajattelen nyt niin, että mulle se riittää. Joo, se on ihan ok. Mitä sanoo Leena ja Antti? Niin, kyllä mä sanoisin kanssa noin. Kyllä se Jumala mut tuntee ja tietää, mitä mä ajattelen. Hyvin sanottu. Niin. Totisesti tietää. Siitä ei ole epäilystäkään. Mutta se, että riittääkö se, että ylistää sisäänpäin, sehän varmaan oli se kysymys. Eihän siinä ylistetä sisäänpäin, jos se rukous suunnataan Jumalalle. Niin, mutta mennään niin ulkoiset merkit, että ne ei tule ulospäin, vaan ne pysyy sisällä. Sitähän se tarkoittaa, että sä oot täynnä kiitollisuutta ja iloa, mutta se ei näy ulospäin mitenkään. Niin silloin se tarkoittaa semmoista niin kuin sisäänpäin kääntyvää iloa, joka pysyy sisällä. Semmoista niin kuin aika tyypillistä varmaan, mitä meillä on Jumalan palveluksessa, niin se on enemmän sisäänpäin. Antti. Saanko nostaa kylväjä vertaus? Jotain maailman huolista siinä puhuttiin. Ei mitään lätkävertausta. Sori, mä siteeraan Raamattua. Niin oli joo, oli se tien pieleen menee ja ihmiset talloo siemenen. Ja sitten oli ohdakkeet maailman murheet ja ilot. Olikohan mä ajattelin, että tänä päivänä myös kristityillä on tämmöinen haaste, että maailma pistää meidät aika ahtaalle. Vaikka ollaan melko näkyvänä, mutta ollaan myös enenevissä määrin ahtaalla. Kyllä. Asenteet ei ole positiivisesti meitä kohtaan. Totta. Niin, hyvin sanottu. Niin vaikka tavallaan sisällä riemuitsis, kiittäisi, olisi kiitollinen, mutta on myös ahtaalla sen vuoksi, että meidät on laitettu nykymaailmassa ahtaalle. No ajattele Paavali ja Silas. Ne oli jalkaraudoissa, käsiraudoissa, vartijat ympärillä, piestyinä. Mitä he teki vankila? Ylisti. Ja mitä siitä seurasi? Koko vankila luhistui ympäriltä. Ne ylisti, niin ei varmaan ollut aihetta ylistää. Kyllä niillä on varmaan niin vaikeita tunteita ollut. Paavalikin miettii, että miten tämä voi olla näin? Miltä tuntuu olla ruoskittuna? Jumalan kiitos, en tiedä sitä. Ja ne ylistää siellä, niin jotakin se kertoo nyt siitä, että eihän se ole, kelle ne esiintyi siellä, vartijoilla. Voi olla, että ne esiintyisivät vartijoilla. Mutta se tulee siitä tietoisuudesta, että Herra on mun kanssa, tapahtuu mitä tapahtuu. Ja se, kuinka voimallista se ylistäminen voi olla. Se on nimenomaan taistelua niitä tunteita vastaan. Sitä se on. Mä edelleen jankutan sitä, että mun mielestä se ylistäminen pitäisi ymmärtää kiittämiseksi. Kiittämisenä, kiitollisuutena niin. Jumalaa kohtaan. Niin, koska se ylistäminen, mä väitän, että se herättää myös heissä, jotka tätä meidän jaaritusta kuuntelee, niin myös heissä niitä ajatuksia. Tämä on syvä analyysi eikä mitään jaaritusta. Että se on vieras termi se ylistäminen ja ne mielikuvat, mitä siitä tulee. Mutta jos me puhutaan syvästä kiitollisuudesta ja Jumalan kiittämisestä, josta muuten Raamatussakin mainitaan useamman kerran,
niin se on ehkä se, mikä menee niin kuin tavallisen ihmisen järkeen paremmin. Joo, niin kuin sanot, se on sydämen asenne, joka seuraa koko ajan mukana. Nimenomaan. Koko ajan mukana. Sydämen asenne, ylistävä asenne, kiittävä asenne. Niin, kiittävä. Ja sen säilyttäminen tässä maailmassa, joka on vielä suhteellisen helppo verrattuna vaikka nyt sitten Jeesuksen ensimmäisiä seuraajia, jos ajattelee. Niin meillä on vielä kohtuu helppoa täällä. Niin jos he säilytti ylistävän sydämen, niin kyllä se pitäisi onnistua meillekin täällä. Kun ei anna periksi, vaan koittaa lähteä taistelemaan. Niin kuin Josafatellekin sanotte, että hei, tämä taistelu on Herran. Ylistäminen on se, millä me avataan siis. Sillä on joku niin mieletön juttu hengen maailmoissa. Se on valtava. Jos me nähtäisiin kaikki, mitä tapahtuu hengen maailmassa, mä en tiedä, miten suurta se olisikaan. Ja tunteet taistelee sitä vastaan. Mutta muista aina, että sota ja taistelu on Herran, eikä meidän. Olipas meillä helppo aihe tällä kertaa. Oli, mutta mun mielestä ehkä tämä jotenkin lähtee aina pyörimään jotenkin niin kuin vähän väärään. Se johtuu varmaan siitä, kun on niin erilaisia ajatuksia, että saadaanko me näyttää, tarviiko meidän näyttää, pitääkö meidän näyttää tunteita. Ja sitten meillä on erilaisia tulkintoja siinä, että kelpaanko minä nyt sitten vai enkö kelpaa. Me vähän kadotetaan ehkä sitä, jotenkin se lähtee aina mun mielestä väärille urille. Mutta se johtuu, että me ei ole kasvettu edes semmoisen ylistämisen kulttuuriin, niin se on tietysti yksi hankala. Mutta mä oikeastaan haluan niin nostaakin tähän semmoinen, että siis Evankelisluterilainen-kirkkoa ja siis ylipäätään kristikuntaa on niin kuin pohtinut ja kristikunnan hajaantumista. Ihan semmoinen asia ja pointti, että onko toisaalta hyvä, että meitä on erilaisia? Ole hyvä. Mahtuisiko vaikka Evlut-seurakunnan sisälle sillä, että hei, että täällä on porukkaa, jotka tykkää ylistää kädet ylhäällä, on semmoisia tilaisuuksia. Sitten on niitä tilaisuuksia, jossa sitten, että hei, nyt saadaan hiljaa rauhoittua, painaa pää ja kuunnella ja kiittää hiljaa mielessämme. Niin, ajatelkaa, kuinka helppo ihminen voisi löytää juuri sen oman porukkansa. Ihan loistava ajatus. Mutta jos en mä tiedä, miksi ne pitää olla eri. Totta kai joka tilaisuudessa saa olla hiljaa tai sitten osoittaa sitä. Mutta siinä tulee se sosiaalinen paine. No ehkä se paine, niin totta kai. Ja sen takia varmaan meillä on erilaisia ryhmiä sitten, missä ikään kuin koetaan, että nyt olen omieni parissa. Mutta mun mielestä se olisi ihan hirveän hyvä, että niin kuin toisaalta myös rohkaista siihen, että niin kuin voisi olla erilaisuutta sillain. Että kun pysytään siinä ytimessä, että Jeesus on Herra, meidän syntien sovittaja, niin kaikki muu on lillukan varsia. Hyvä lopetus. Itse asiassa tähän loppuun, ihan tähän loppuun, joo, kiitos hyvästä keskustelusta, mutta tässä samaisessa Marko Kaikulan, tämän Oriveden helluntai-seurakunnan pastori hän muistaakseni on, niin tässä samaisessa blogissa hän esittää haasteen, jonka mä nyt ajattelin, että olisi aika kiva jättää niin kuin meille ja myös teille siellä, jotka kuuntelitte tätä, tämmöinen haaste. Voisitko ajatella, että seuraavan viikon, siis 1 viikon aikana omassa rukouselämässäsi ainoastaan ylistät ja kiität Jumalaa. Siis vain kiitosta, ei pyyntöjä, ei minkäänlaisia pyyntöjä. Ja hän vielä jatkaa, että jos joku pyytää vaikka esirukousta tai rukoilemista jonkun toisen puolesta,
niin voi rukoilla sillä tavalla, että kiittää tästä henkilöstä. Että kiittää Jumalaa siitä, että hän on hyvä ja voimallinen sekä kykenee kaikenlaista myös tämän ihmisen elämässä. Mutta 1 viikko tästä eteenpäin ei pyydellä, vaan kiitellään. Mä yritän Toi on hyvä. Hyvä. Haaste otettu vastaan. Näin. Niin, mäkin yritän. Kiitos teille. Kiitos kollegat. teille.